Moikka ihmiset! Mä haluaisin infota teitä yhdestä jutusta. Ja se koskee höyryjuna Ukko-Pekkaa. Eli nyt on sit semmonen juttu, että kuljettaja eli toi Marko, Hakanpää Marko, niin hän on käynyt pistämässä Salon seudun puskaradion Facebook-ryhmään tiedon, että juhannuksen jälkeisen viikon torstaina niin Ukko-Pekka olisi sit mahdollista nähdä täällä Salossa. Ja mä nyt sit infon siitä tästä videon kautta, että jos jotain kiinnostaa höyryjunan kattominen tai sen kanssa kulkeminen, niin molemmat onnistuu. 28.6. se on tosiaan tulossa Saloon. Eli kaikki sit isoin slankoin joukoin joko kattomaan tai kyytiin. Mut mä kyllä luulen, että Marko toivois, että ihmiset menis myös kyytiin, koska tää firma on semmonen, että lipputulot on hei ainoat tulot, mitä he saa. Eli todellakin nyt kaikki 28. kesäkuuta joukolla Salon rautatieasemalle. Ja jos höyryjunan kanssa haluaa mennä Turkuun asti, niin sekin on mahdollista. Sekin on mahdollista ihan, että tämmöstä juttua nyt sit tällä kertaa, että eli vähän tämmöstä pientä infoa. Ja toinen asia, mistä mä haluaisin kans infota, niin on tänä viikonloppun toi beach-turnaus täällä Salossa, eli Beach Volleyn aikuisten SM-kiertueen avausturnaus pelataan nyt 15-17.6. eli nyt tässä juhannuksen alusviikonloppuna. Eli kyllä sinne torillekin sit vaan passaa joukolla mennä kannustamaan pelaajia katsomaan, että millaista se Beach Volley on. Ja se tässä beachvolleys on nyt sit kaikista hienointa, kun LP-viesti tuo sen ihan keskellä kaupunkia, että niin keskellä kaupunkikuvaa voi turnaus olla. Ja toki siinä on se, ja toki siinä voi käydä sit aina tekemässä toriostoksia, taas seurata peliä, niin sekin onnistuu. Elikkäs tämmöset pienet infojutut nyt tässä näin, ja näillä mennään, ja mukavaa kesää kaikille. Ja todellakin tervetuloa näihin molempiin.